Tänään on iso päivä, koska mä muutan New Yorkiin. Ja mä oon siis menossa muotikouluun, niin mä ajattelin, että mä näytän minkälaista siellä on. Minkälaista on olla suomalainen ja mennä New Yorkiin opiskelemaan. Ja mua pelottaa ihan sikana, tää on mun eka kerta, kun mä lennän yksin. Katsotaan mitä tästä tulee. Ensimmäinen lento selätetty. Nyt mä oon Kööpenhaminan lentokentällä ja seuraavaksi on sitten lento New Yorkiin ja mua pelottaa ihan sikana. Toi Köpislento oli ihan ok, koska se on vaan 1,5 tuntia, mutta tää New Yorkin lento on melkein 9 tuntia ja se on Atlantin yli ja mulla on vaan tällaista niinku kriisiajattelua. Jump scare. Eli tänään on uusi päivä. Eli ensimmäinen yö nukuttu ja mä olen New Yorkissa. Tosiaan tänään on muuttopäivä dormseihin, eli mä asun koulun dormseissa. Niin jännittää aika paljon mitä tästä tulee. Siis mä en eilen pystynyt kuvaa hirveästi kun mä laskeuduin, koska mä sain viestin, että mun hotellihuone on peruttu. Ja mulle tuli ihan hirveä paniikki, että onks mulla mitään paikkaa nyt yöpyä. Ja mä yritin soittaa niille, puhelin ei toiminut ja taksikuski yritti sit saada muhun yhteyttä, että missä mä oon. Mulla on kaikki mun noit tavarat, mitä mä en niinku edes oikeastaan yksin saa kuljetettua, niin ihan hirveä paniikkitilanne, mut onneksi nytten asiat on paremmin ja tänään on myös tosi kiireinen, mutta exciting päivä. Eli mä teen nyt nopean meikin. Mä oon nukkunut niin huonosti, että tuntuu, että todellakin näkyy mun naamasta. Ja sitten let's go. Eli mä jätin just vähän tavaroita tonne hotelliin, eli mä lähden nyt 2 laukulla kohti mun taloa, joka näkyy tuolla. Siis mä haluun itkeä. Tää on ihan hirveä huone. Tää näyttää tältä. Siis mikä vitsit tää on? Okei, mä nyt päätin, että se ei ole maailmanloppu, että tää huone on hirveä. Mä oon kuitenkin tullut tänne kasvaa ihmisenä. Mä menen mun mukavuusalueen ulkopuolelle. Mut joo, mä ajattelen, että mä seuraavaksi menen Whole Foodsiin shoppaa vähän ruokaa ja sit mä käyn ostaa noit cleaning supplies. No niin, eli mä oon takaisin Hudson Yardsista. Mä kävin eka ostaa vähän kaikkea tällaisia siivoustarvikkeita ja kaikkea. Ja sitten mä kävin myös Whole Foodsissa ostaa vähän ruokatavaroita. Mutta siis täällä kyllä huomaa, että täällä on aika paha huumeongelma, koska mä oon nyt ollut täällä ei edes niin monta tuntia. Mä oon jo nähnyt 3 ihmistä, jotka niinku täysillä huutaa tuolla ja uhmailee ja kaikkea niinku muita ihmisiä, niin totta kai tossa tulee vähän silleen turvaton olo, että ei periaatteessa haluaisi niinku kävellä niitten läheltä, mutta niitä on aika paljon näköjään. Mä yritän nyt laittaa mun sänkyä tähän, sitä näyttää ihan hirveältä, mutta mä palaan sit kun tää on valmis. Siis nyt tää kyllä tuntuu siltä, että pitäisi mennä kotiin. Haluais vaan kotiin. Ehkä se mikä tekee tästä pahan on se, että mä näen, että kaikilla muilla on kavereita. Mä näen koko ajan IG-storeista puoltuttuja, että ne jossain syömässä ja tekee kaikkea kivaa. Mulla ei niinku periaatteessa oo kavereita täällä. En mä tiedä, tuntuu vaan yksinäiseltä. Mut mä tiedän, että tää on tällaista ja mä tiesin kun mä tulin, että mulla tulee tällainen fiilis, niin tietenkin vaan yrittää päästä siitä yli ja jotenkin, en mä tiedä. No niin, eli nyt on saatu tätä vähän parempaan kuntoon. Mä laitoin LED-valot tänne. Nyt on sänky kunnossa. Ja sit mä laitoin vielä tähän pöydän päälle tällaisen rätin. No joo, tällaisen pöytäliinan. Eli sit toi näyttää vähän kivemmalta. Pitää vaan vähän miettiä, että mitä tähän voisi keksiä. Et pitäis varmaan laittaa jotkut valot. Täällä on ihan hirveän pimeetä. Ja totta kai tehdä näille kaikille jotain. Mutta muuten niin tässä on kyllä nyt paremmat vibat. Mieli vähän piristyy. Tuossa on vähän mun biomat on tossa, mutta vähän paremmaksi tätä kämppää tästä. Eli kaikki on nyt selkiintynyt tosi paljon. Huone on tehty, kämppis on tullut ja tänään me mennään dinnerille, niin mä otan teidät mukaan, niin te saatte nähdä mitä me syödään ja minkälaista tuolla on.